Moikka! Ja tänään kuvataan ratsastajien esittelyvideota. Ja tässä taustalla näkyy yksi taulu, joka on hienoimpia niin tauluja. Mutta tosiaan tänään kuvataan ratsastajien esittely, joten mennään videoon. Eli tosiaan tässä on mun kaikki ukkelit. Ja nyt aletaan esittelemään. Ekana tässä on Alina. Ja Alina on kilparatsastaja. Ja joo. Sitten tässä on Elina ja tässä on Alina. Kummatkin on kilparatsastajia. Ja nämä on serkkuja. Eli Elina ja Alina. Tässä on Elina ja Alina. Sitten on Grisella ja Grisella on kouluratsastaja. Tässä on Aada ja Aada on tämmöinen tyttö, joka ratsastaa. Sitten on Roosa ja Roosa on lännen ratsastaja. Tässä on Milla ja Milla on tyttö, joka käy tallilla tunneilla. Tässä on Jemina ja Jemina käy tunneilla tallilla. Tässä on Erika ja Erika käy tunneilla. Ja nämä, mitä mä oon esitellyt, niin on ihan sleissejä, ettei ole mitään papomerkkisiä. Mutta on papomerkkisiäkin. Mutta tässä on Erika. Sitten on Vilma ja Vilma on poniratsastaja. Sitten on Siiri ja Siiri käy täällä tunneilla. Sitten on Sonia ja Sonia käy tunneilla. Nämä kaikki oli sleismerkkisiä, mutta sitten on vielä kaksi, jotka ei ole sleismerkkisiä. Nimittäin Iida ja Iida käy tunneilla täällä tallilla. Ja jos ihmettelee, että mitä eroa on papolla ja sleiseillä, niin se on semmoinen, että papot pysyy pystyssä ja on ehkä vähän isompia. Jos otetaan täältä vaikka tämmöinen, niin paljon pienempi. Tai vaikka poniratsastaja. Paljon pienempi. Ja sitten tämä ei pysy pystyssä. Niin siinä on ero. Mutta Iida käy täällä tunneilla. Sitten on Elli ja Elli on paparatsastaja ja Elli on siis ihan superpieni. Ja tässä on siis Elli tämän paparatsastaja. Sitten on tallin omistaja Anni ja joo, tämä on tallin omistaja. Sitten tallityöntekijä Mia. Tämä on murhaaja Mrs. Isis Jorma. Tässä on Isa. Tässä on sitten Lisa. Tässä on Amelia ja Amelia on tallityöntekijä. Tässä on Sofia ja Sofia on tallityöntekijä. Tässä on Adelina ja Adelina on tallityöntekijä. Ja tässä on Emilia ja Emilia on tallityöntekijä. Ja kiitos, kun katsoitte tämän videon. Nähdään ensi videossa. Moikka!